asti kestää. Tällaista taas ollaan. Ensimmäisestä Lada-kuvauksesta tulee 1,5 vuotta aikaa. Piti ihan katsoa muuten kalenterista. Joulukuussa 2019 tuli ensimmäinen Lada-video ja täällä sitä ollaan jälleen tadaa, Karin kanssa. Tiedättekö mitä? Siellä olisi kuullut niin kuin Automobilni, eikö he, nyt meni mini. Volski Automobilni Zavod. Ja meni ihan taatusti väärin vielä tämäkin. Mutta hei, Vaas 211011. Menikö oikein? Oliko ykkösiä tarpeeksi paljon? Tai 21013. Kyllä. Mutta tunnetaan myös länsimaissa nimellä Lada. Ja tiedättekö muuten mitä varten tätä sanotaan Ladaksi? Että ei tullut Sihuli niin kuin oli, vai Jiguliko se nyt oli? Jiguli. Niin tiedättekö miksi ei tullut Jiguli? No siksi, koska Jiguli saattaa kuulua sitä länsimaalaisesta hyvin äkkiä Gigololta. Minä olen Marko ja Kari ja tervetuloa taas koe-elon mukaan. Tästä alkaa Lada. Yhdistettiin etelän lämmin temperamentti ja avaruustekniikan taitajien kylmä järki. Tulos on tämä laatuauto, Lada. Ladan rakenteessa puhuu tekniikan uusi sana. 65 hevosvoimaa, yläpuolinen nokka-akselin kaksipiirinen jarrujärjestelmä ja edessä levyjarru. Ladan takana on Euroopan ajanmukaisin autotehdas. Lada ajaa huomispäivään. Testaa Lada. No niin, kylläpä se oli taas hassun hauska alku, spiikki, ihan käsittämätöntä saivaa, ettei jopa sanois, mutta ei mitään, näillä mennään. Hei, tosiaankin Lada 1200, onko tässä L vielä perässä? On. Tarkoittaako se L muuten oikeesti jotain näissä? Jaa, paha. Onko luksusta jotain tämmöstä? Tai lulla. Kyllä. Mut hei, kaikkihan tietää, tai no suurin osa tietää, että tämä on Lada. Ja tuota, historia on, tää on niinku kopio Fiat 124, paitsi se ei ole kopio Fiat 124, mutta tää niinku hyvin vahvasti kyllä pohjautuu siihen Fiat 124. Mut sitten kun tuossa silloin joskus rupesin vähän Ladasta enemmän tutkimaan, niin tässä on yllättävän paljon eroja sitten siihen Fiattiin esimerkiksi. Katsotaan, näkyisikö ne tuolta peltivanteiden takaa. Kun Fiatissahan takana levyjarrut, niin tässähän on rummut takana ja täällä on sitten alumiinirummut. Siellä on venäläisillä ollut kyllä metallista, ei ole ollut puutetta, kun on laitettu sitten taakse ihan rummut. Mutta ehkä se on jopa fiksumpi tapaus. Levyjarrut takana saattaa mennä vähän herkemmin jumiin.
Ja Ladahan on muutenkin paljon paksummasta pellistä tehty ja taitaa muistaakseni paljon korkeammallakin kulkea kuin Fiat. Ja tietysti ehkä jotain kertoa myös siitä Ladan kestävyydestä, että etteikö ikinä muuten nähnyt Fiat 120 muuta kuin jossain valokuvissa. Ne on aika lahjakkaasti kyllä ruostuneet pois, mutta Ladoja vielä silloin tällöin näkee kuitenkin. Että kyllähän se jotain kertoo vähän tästä kuitenkin. Mutta sen verran tietysti historiaa, että suuri ja mahtava Neuvostoliitto ajatteli sitten nostaa kansan pyörille joskus, olisikohan 60-lukua ollut. Ja ymmärtääkseni nyt kun vähän historiaa tuossa lueskelin tästä autosta, niin sitten siellä suunnitelman johto pähkäili sitä, että on niin kuin ehkä viisasta taloudellisesti ostaa auto ja tehdä sitten joltakin. Turha ruveta itse suunnittelemaan ja sillä tavalla resursseja sitten tuhlata siihen. Niin ymmärtääkseni siellä oli Fiat, eli italialainen firma, ja Ford, amerikkalainen firma sitten viimeisillä, mitkä oli kisaamassa tästä autotehtaan rakentamista, mikä nyt tietysti on vähän erikoista, että Ford amerikkalaisena firmana kapitalista, sillä firmana sitten kommunisti maata olisi ollut sitten nostamassa pyörille, mutta sitten italialaiset oli sen verran kommunisteja kuitenkin, tai ehkä sosialisteja sillä tavalla, tai pikkasen vähän kallellaan kuitenkin tuonne Neuvostoliittoon, niin ne sitten kauppas autotehtaan venäläisille Neuvostoliittoon, ja siinä on semmoinen lyhyt historia, miksi sitten Lada on tämmöinen kuin on. Ja tarina tästä kertoo myös sitten, en tiedä onko tämä totta, mutta kaikkihan mikä internetissä on, niin sehän on totta, vaikka sitten ehkä ei ole. Niin sitten siellä on Neuvostoliitto osin maksanut tätä tehtaan rakennusta Italiaan sitten metallia myymällä, ja sillä tavalla sitten vaihtokauppaa olisi tehty. Ja tämä nyt on semmoinen vanha vitsi, että mitä varten 60-, 70- ja 80-luvun italialaiset autot ruostu niin äkkiä pois, että siinä olisi sitten yksi syy, että kun se metallipelti, mitä tuli sitten Neuvostoliitosta, niin se oli sitten, no laatu oli vähän mitä oli, mutta tämä on nyt mun oma henkilökohtainen käsitys, että saattaa olla sillä varsin puutteellisella ruostesuojauksella myös sitten vaikutusta siihen asiaan, että mitä varten sitten italialaiset autot oli kuuluisia kovasta ruostumisestaan. Mutta ruvetaan nyt tuttuun tyyliin taas tutkimaan autoa ja ei mitään, lähdetään perästä päin liikenteeseen. Karilla on avaimet jossain, jännitys tiivistyy, mitähän tätä löytyy. Karvahattuja, venäläisiä koppalakkeja, mitä löytyy tuolta takaikkunalta, mutta kohta katsotaan sitä tarkemmin. Mutta hei, täältä näyttää Ladan takakontti. Surprise! Tuolla on muuten semmonen harvinaisuus tuolla edessä. Joo, tässä siivotessa niin tuli tämmönen esille tämmöinen nahkainen talvisuoja. Tämähän tulee tuonne eteen, säälläkö eteen? Näkyy rikki, mutta jos se 85 vuodelta asti on kestänyt, niin onhan se yllättävän hyvä kuntoinen vielä. Niin, totta. Eli tämä tulee tuonne maskin kiinni varmaankin. Ei näitä olevan, mutta luulisi, että jollain narulla tai nikkusiteillä mahdollisesti. Ja sitten tässä on nämä reijät tässä keskellä. Näitä voidaan sitten säätää tästä nepparella vähän tiiviimmin sitä keulaa. Aa, ne toimii tuolla tavalla. Kovimpia pakkasia varten, ja nämä luvet on sitten niitä lampupesimiä varten, mutta tässäpä ne ei ole toiminnassa. Niin. Tuossa keskellä tietysti on ladanmerkin paikka, sen takia siinä on reikä. Niin, ladanmerkin paikka on nimenomaan, ja tuo on vähän rivenimmäkki. Siellä on alkuperäinen laukku, mutta sillä nyt ei ole työkaluja, mutta meillä on tässä nyt sitten tämmönen löytö, toinen löytö auton lisäksi. Liikke vetään tämä työkalulaukku tätä esille. Kyllähän tämmöiset remmit, millä se tulee kiinni, ja omiakin työkaluja on pikkusen siellä seassa sitten, mutta liikke tätä löytyy 19. Jos ruvetaan kaikkia avaimia luettelemaan, niin 13, 12 ja 19 ja 22 on siinä ja 17, 13. Muistatko esimerkkinä, mihinkä nuo käy esimerkiksi? No, laturiosa ja osa käpyvahelaatikkoja. Sitten on 13 ja 11, niin 11 käpi takajarrujen rumpuloihin, ja tämä M12 tai 12, siellä näkyy yksi oma työkalu lisää. Mitä ne se lukee? Täällä on 8-millinen ja Made in USA. USS.
SSR. Niin. 10/8 on siinä. Sitten tämä on 12 millinen, niin tämä kävi sitten kaikkea. Eli öljypohja, perään ja vähän latikko. Niin, proppuihin. Roppu, öljyroput sopi. Yhdellä avaimella kaikki vaihdettu. Ja tuossa on sitten kärkiväliavva, eli tämä on kärkilöille tämä avva ja sitten tässä on kärkiväliä erilaisia. Mobiilla joku näistä on varmaan tulupan kärkiväliin rakoutulukki. Tässä näyttäisi olevan pieni viila tässä päässä. Ja niin, että saisi kärkiä vaikka vähän viilattua. Niin, esimerkiksi kun kärellinen vähän on kyseessä, niin voisi vähän viilata. Sitten näyttäisi olevan jonninlainen tuommoinen rengasraata täällä. Tuossa on sitten joku 19-17 tuommoinen piippu. Tämä on sitten tuo ilmamittari, renkkaitten aine. Alkuperäinen sekin. Tässä on tämä kuuluisa hieno lamppu. Venäläistä laatua. Tämä pistoke ei kylläkään minun tupakasytyttäjiä, kun ei näitä ole vaan sitä osaamassa. Omat piirteet sinne. No, normaali. Sovittan, se on nyt kiinni. Ja tasapää meisseli, hapettunen näköinen. Ja nyt on kuuluisa tulppa avain. Niin taisin itse asiassa, oliko Skodan video vai missä pähkäli, että mihinkähän tommonen oikein kävisi, niin, tulpan avain, kyllä joo, en tiedä mihinkä oli pähkäli, niin sitten en enää tässä muista, mutta kiitokset katsojille, jotka olitte tarkkaavaisia ja korjasitte. Jees, tästäkään en tiedä. Siellä on näköjään kuuskoluto ainakin toisessa päässä. No joo, kyllä, tää on varmaan kanssa johon ne kävi se ava sitten, ehkä sen joku tietää paremmin. Kertokaa jos tiedätte, niin kommentteihin vaan. Taas on tällä tasapäämeisseli tämmönen ja sitten on tämmöset venäläiset. Onko nää nyt tongit? Tongit ja tässä on tämä tulppa-avaimen työkalu sitten. Millä se mahdollisesti saadaan auki. Luultavasti on. Tuurna. Mihinkähän tuomana? Jotakinhan sillä saa nakutella. Tällä voi tähän käy piikkinäkin. Niin. Nakutella jotakin. Vaikka nahkapaskaa reikän, jos ei muuta. Anteeksi kielenkäyttäni. Olikohan tää nyt oikein se reijäs? Eikö se siinä ollut? Ei kun mä niinku ne pihin tänne. Perinteinen palikkatesti ulos tulee, mutta takaisin saaminen on aina niinku ongelma. No nää oli tälle ja nyt se tuo taas mennä vielä. Meneikö se jonnekin ja tää oli tiellä. Saatais vielä ne suunnilleen järjestykseen ja täällä on kansat tämmönen avain ja tässä olla vähän toskattu tyypillisesti vasaralla. Ja pikkusen on joku paikka ollut vähän varmaan tiukassa. Ja siellä on meisseli, ei oo tässä sarjassa kääntämeisseli. Ja sitten on kuuluisa lyhytmallinen rengasavain. Eli tähän Ladassa on tyyli aika kova. Tiukassa pultit, niin saapi potkasta ihan oikein. Mut semmonen melko täydellinen tää on. Tästä en välttämättä tiedä, että puuttuuko tuosta joku. Ehkä se taas joku katsoja saattaa kertoa sen. Niin kuin vähän sen näköinen kolohan tuossa on, että voisi jotakin tässä olla. Saattaisi olla joku. Olihan täällä joku rukkanekin tämmönen sitten. Työkalurukkana on mukana sille. Että niin, onko tää jotta malli Venäjä? Kyllä. Saattaapa vaikka ollakin. Mutta me nyt nippuun tämän tässä. Kyllä. Aika kattava setti. Plus sitten itellä on tietysti täällä näitä klemmariavain tyypillisesti. Että mini-jakoavain on kyllä ihan ehdoton nykyisin. Kaikki milliset ja tuumaset koot käy. Kyllä. Mut onko tuumonen vai millinen jakoavain? En. Vanha vitsi. Sitten vaan. Läpäät kiinni ja hieno rukkanen tautteen. Lukeeko sinä rukkossa muuten yhtään mitä? Ei siinä lukee. Joku lanka. Joo. Tiedän vielä vaikka olisi alkuperäinen. Olisiko säilynyt näihin päiviin asti? Rautalanka unohtuu. Niin.
otetaan tää vähän ylemmästä. Helpompi. No on kun nää vähän tiukat. Remmikko on niin täällä. Tähän se on vielä sitten oma hommansa. Ai se on joku omat dremelit sille, että se pysyy paikallaan tietysti. Niin, tämä ensin kierrettää täältä. Sitten eilen huomasin tuossa, että tuo on rikki, niin tätä. Tuolla sitten tuohon ja kohdalla. Ja nyt meni joku väärin sitä. Niin hyvin se meni. Sitten laitat tän näillä remmeillä sekin. Ja kaksi kappaletta löytyy varmaan alkuperäiset niin alkuperäiset talvut. Niin. Sen takia kun ovet on koukku. Niin pitää olla kaksi. Totta, niinhän se muuten on. Kaksi pitää olla myös perävannaa. Noni. Sehän meni sinne niinku. Melkein ainakin. Eli kampio. Tää on unohtu esitellä. Aivan. Pitäisikö meidän kokeilla sitä? No, jos haluat välttämättä kokeilla ja miten ne peukalot lähtee, niin saat kokeilla, mutta... Joo. Tästä on... Luin foorumilta vähän, että tää saattaa sitten potkasta vähän takaisin, että ja Karikin vähän tuossa varoitteli, että sit niin kun kannattaa vähän sillä tavalla, tää ohje oli, että ei sormet täällä, vaan sormet, peukalot täällä, että jos käy sitten huono tuuri sen kanssa. Ja täällähän on sitten tosinkin reikä tälle. Ootko muuten ikinä kokeillut tätä? Oo. Me kokeillin silloin, kun kävin hakemassa tämän, niin, että moottori pyörii. Joo. Kerrottaa sitä historiasta sitten myöhemmin. Tuossa muuten taitaa olla. Onko se näin iso tää? Vai onko se niin joku semmonen 5? Alahihnapyörässä on 5. Kulma tästä pitäisi niinku ilmeisesti. Ei oo virtapää. Ei oo virtapää. Kyllä sä puristuksia tuntti mulle. Pitäisikö tää uskaltaa virtapäällä kokea? No, omalla vastuulla. Katsotaan miten käy. Ja vapaalla on. No kai se on. Ei mitään kyllä tapahdu. Tässä on tullut hiki. Saattaa joku katsojista kertoa, että oli väärässä kohi. Joku ohje oli, että täällä varttia vajaa olisiko lommi, mistä pitäisi vetää. Vedä jälleen. Kohta ei varmaan... Asia selvä. Mutta tää on se periaate, millä pitäisi tapahtua. Mutta pitää täällä semmonen tilanne, että pelataan tuolla ihan normistartilla. Kiitos Kari. Kiitos, yritys. Katsotaan, starttaako se nyt ollakin. Joo, ja täältähän näyttää sitten ladan konepelli alla. Mutta täältä näyttää nyt sitten tämmösen, melkein voisi sanoa aidon alkuperäisen ensimmäisen sukupolven ladan ohjaamossa. Siellähän on tommonen viisarimittari, ei oo pyöreä. Oliko sinä mistä aikaisemmin se miksi se sanotaan? 5 minuuttia yli 9. Niin. Niin siinähän on pyörät. Tää on minuutin yli 9. Niin, niinpä, kyllä. Eihän sinnekään pyöreä. Oliko sinä pyörä? Onhan sinä pyörä. Niin, miten muistelit, siinä on pyörä? Loppuisi jopa 180.
Aika paljon luvattu. Paljon luvattu. Mutta tota, nopeusmittari, tämä mittarista on varsin yksinkertainen. Eli vasemmalla puolella on polttoainemittari ja sitten keskellä on nopeusnäyttö ja oikealla puolella lukee voda. Eli sitten jäähdytysveden lämpötila. Näillä mennään. Ja sitten tietysti kuviran lattaa päälle, niin näkyy sitten laturin merkkivalot ja öljyn merkkivalo ja sitten käsijarun merkkivalo on tuo mikä vili. Aivan. Ja sitten on tietysti peitä ja näkyy. Oikeassa lajassa on tosissaan pitkien merkkivalo. Sitten on vilikun ja sitten on parkki. Sen verran kirkasta on nyt. Tai täällä vilikun täällä vasemmassa lajassa. Niin kyllä. Täällä ette jotkut polttunut epäluulta. Lamppuöljy loppunut niistä. Ja takalasin lämmit ihan löytyy myöskin tästä 85. Aivan. Niin tossa on nuo käyttökytkimet, eli tuossa on varmaan ajovalot vasemmalla puolella ja sitten on tuo takalasin. Sitten on takalasin lämmit. Sitten on varaus jollekin luksusvarusteelle ilmeisesti, kun on tyhjä paikka siinä. Niin, esimerkiksi jos laittaisi ne huomiovalot joskus. Niin, kyllä. Keltaiset talmut. No, penkit on alkuperäisessä kunnossa ja eessäkin on käytetty noita penkisuojia nyt, että kun nyt tässä nyt takapenkkiä katsotte tässä videossa, niin näette sen alkuperäisyyden. Eli autohan oli seisonut 8 vuotta samassa kohin paikallaan. Eli aurinko on haalistanut ja niin sanotusti tuokin takaselkänoja, niin on meneekö huonossa hapeessa, että on alkuperäiskuntunen. Ja sitten sen takia tämän, että nyt on tietysti ikkuna auki, mutta harvinainen Lada, nätti ääninen ovi. Niin, ja tarvii hakata ihan niinku raivolla. Siis kun tämähän kuulostaa ihan hyvältä. Kuulostaa Ladan ovelta. Niin. Ja ihan siististi menee kiinni. Mennään nätisti kiinni Ladan oveksi. Sitten tuossa on harvinainen tara tietysti, että alkuperäinen tara on. Lujaa laatua. Lujaa Ladan laatua, niin päin. Vanhemmissa luki näin päin ja sitten uudemmissa luki toisin päin. Okei. No niin, ja Ladan käynnistys, demonstraatio. Miten Lada käynnistetään? No, toiset väittää, jos on paljon ajettu, että pitäisi ryhtyä tarjota, mutta perussääntö on kytkin pohja, oli vaihe päällä tai ei. Sitten vaan kokeillaan. Tää lähtee yllättäen. Laakista käynti. Me on tyytyväinen tähän käynnistykseen, vaikka tää kävi vähän tälleen. Kun tuosta kaasuttimesta ei oo ihan sata varmuutta, vaikka siellä on kaikki osat uusistu. Että niin. Onko se ihan tip-top. Kun 8 vuotta seisonut auto, niin ehkä se olisi saattanut vaattia sen ultrapesuurin kautta pyöräytyksen. Niin. Mut kuitenkin ottaa huomioon, että alkuperäinen kaasari, mutta niinku osia vaihtanut vähän niinku kalvoja ja niin, no kaikki osat on vaihtanut paitsi pääsuhtimet. Joo. Ne on sillä poterossa, niin ne on sen takia pitänyt niinku tavallaan purkkaa se ihan atomeiksi ja sitten, mutta kaikki ne on venttiilit ja tyhjäkäyntisuhtimet ja kaikki on vaihtanut. Kyllä. Hienosti lähti kyllä käyntiin. Pikkusen hyvä päättää, mutta kuuluu hinta. Hellureijä hellettu. Nyt lähdetään ajamaan Ladalla. Ladalla. Ladaa. Ykkönen on varmaan ihan normipaikassa. Missä tässä on pakki? Ihan normipaikassa. Laitanko tuota vahingossa pakin päälle? Ei se siinä ole. Eikö tässä on näin? Onko jotain ohjeita? Ykkönen silmä ja kaasua. Standard procedure. Hanaa. Aika lyhyet on paikka. Oh. No niin, ja tällä kertaa olisi sitten koeajossa Lada 1200L. Kiitoksia Kari taas auton lainasta. Mukava käydä näillä klassikoilla ajamassa. Joo. Ja mainostetaan, että autohan on 85. Aivan. Aito ja alkuperäinen melkein. Tekikö ne silloin alussa 70-luvun alusta niin tänne 85, niin mihinkä asti ne teki tätä nappisilmää? Nähän teki varmaan 88 vuotta asti. Sitähän katsottiin Wikipediasta. Joo. Niin
tota, pitkäaikainen malli, voisi sanoa. Niin, ja sitten kun siinä oli niitä muitakin malleja, tai CTC-8-8, niin oli, muista nyt mitä sillä luki, mutta sitä oli myös 1300 slakonnella tehty. Niin, tätä samaa koria? Joo, tai oliko se, tää on tunnettu myös S-korina, tämäkin kori Venäjälle. Niin, niin. Tai onko se nyt Suomessa ollut, mutta... Mitä se S tarkoittaa nyt? Se on niinku vähän parempi. Sössö. Okei. Hirve kierro. Kyllä! Ratti on aika reilun kokoinen kyllä. Pitää olla. Ja nyt en ole kyllä ikinä täällä ajanut aikaisemmin. Tää on ihan ensimmäiset metrit tällä. Onko se raidetanko vai kuulomoottori vai mikä tässä on? Simpukkaohjaus. Simpukkaohjaus. No se kertoo, miksi tuossa on keskellä on tuommoinen ihan pikkunen väljys. Kuuluu asia. Vaihteen välit on kyllä lyhyet. Ratti on vähän vinossa, kun raadepää on vaihtuvasti. Niin. En ole sitä säätänyt mihinkään suhteen. Joo. Ladan ajoasento, niin se on kyllä aina tota varsin tyypillinen kyllä, niin sanottu, mikä se oli? ISA-asento. Italian Standard Ape, vai mistä se nyt tuli tää oikein? Että vähän on polvet tällä tuolla koukussa nyt, niin en tiedä näkyvää. Apina-ajoasento. Niin, vähän niin kuin semmoset, mutta tota... Itse asiassa aika semmoinen rento ajoasentohan tässä on kuitenkin, että jos vaan niinku kädet yltää tänne, niin ei mitään niinku probleemaa sen suhteen, että... Pikkasen on vähän nopeusmittarissa semmoista... asian kuuluvaa vipautusta, että se on sen merkki, että vaihdelaatikosta otetaan nopeustietoa sitten ratas sillä yrittää pyöriä ja kertoa sitten mikä on tilanne, mutta hudan mittari on ihan puolessa välissä tasan keskellä just kello 12 osoittaa, että ei yhtään niinku ole sen kummassa. Termostatti toimii ilmeisesti. Toimii. Mut hei, sulla oli tuota tarina tästä autosta historiasta, niin tää oli pelastettu jostakin. Romukasasta pelastettu. Joo. Ja se oli ollut siellä ilmeisesti aika pitkä aikaa, että... Ei se sillä romun kasassa ollut kuin muutaman viikon vasta, että... Mutta niillä oli suunnitelma, että ne olisi romuttanut tämän laitteen, mutta tuota sitten... Mie sain sen vihin, niin sitten menin käymään sillä, mutta viikolla, mutta sillä viikolla alussa sitten tätä myyjää ja... Niin. Sillä oli semmoinen vanha ihminen ja... Se otti sitten sen minun numeron ja sanoi, että kyllähän se voi myyä, että paperit löytyy ja tuollaisen. Niin... Että... Se sitten viikonloppuna otti sen myyjän sitten yhteyttä ja menin sinne, sovittiin tapaaminen ja menin sitten sinne tapaamiseen ja katseltiin vähän läpi tätä ja tietysti kammen kaivoin esille ja sitten tietysti kokeilin sen, että moottori pyörii. Ja sitten siitä lähdin siitä, että vähän aikaa kahtelin sitten vielä pohjan läpi ja vähän sisältä. Ja tämä oli tota, alkuperäinen omistaja, oli laittanut lehtiä tuonne mattojen alle. Niin. Ja tota, mattojen alle ja se oli kosteuden poistanut, että kyllähän tällä semmonen pieni ladan ominaishaju on vieläkin, mutta tota ei silleensä enää semmoista kostean auton hajua ole, että ne lehet oli kyllä pitänyt sen kosteuden hyvin poissa, mutta kyllähän sieltä sitten tunkin korvakoista löytyi, niin kuin ladasta yleensäkin, niin tunkin korvakot on ensimmäisenä menossa ruostumassa ja ne sitten paikattiin. Eli tämä osto tapahtui lokakuussa ja sitten katsastukseen olisin mennyt jo joulukuussa, mutta tota, joulu tuli puski väliin ja sinne vähän viivästyi nuo hommat, niin tota, tammikuussa on sitten katsastettu tänä vuonna. Kyllä. Eli 2020 lokakuussa ostettu ja tammikuussa katsastettu. Joo. 21 ja aikaisemmin kerroinkin jo tuossa, että jarrut ja bensaletut ja
jarruputket ja... Niin kuin jos lyhyesti sanottu, niin kaikki jarruosat on uutta. Joo. Ja sitten bensaletkuja ja vähän vesiletkujen lemmareita ja lämmityslaitteen hanna ja sitten paineensäätövettili, mikä säättää takajarruja, niin se on uutta kanssa sitten. Ne oli kaikki jarruputket oli poikki sillä tyyliin. Niin. Aika oli tehnyt tehtävänsä. 8 vuotta oli nurmikolla seisonut, että yllättävän vähällä ruostekorjauksella selvittiin tässä tapauksessa. Joo. Kuskin puolella oli helemassa eessä pieni reikä, mutta se oli onneksi vaan pieni ja se on pelastettu nyt sitten. Miten pitkään sä olit seisonut siellä sitten? 8 vuotta oli seisonut siellä pihalla tää auto. Ilmeisesti oli ollut tuota ressukatoksessa ja sitten ressukatoksesta oli tullut lumeet katolle ja katto oli mennyt läjiä. Ja sitten kun ne oli siirtänyt sinne romukassan tien varten tämän, niin sitten oli varmaan käynyt joku vähän kävelemässä siellä katolla. Oli niin pahoja ne vekin tuolla katossa. Niin tässä on joku hana, millä sä pistä sen kennon kokonaan se, pois. Nythän se on kylmää puhalta, että ei toimi kuin tällä hetkellä yksi asento, että ilmeisesti on mennyt vastus. Näin. Vastus tuolta lämmityslaitteesta. Etuvastus. Etuvastus, joo. Mitä on sinne? Ei toimi tuolta. Ykkösillä toimi. Ei sinne kuin 2 asentoa tässä. Joo. Täyttää kaikissa omassa vaiheessa. Okei. Mut tällä tavalla hitaassa nopeudessa, niin kyllähän tietysti kun ei ole tehostusta, niin tietysti pitää vähän semmosia määrätietoisia otteita ottaa tuosta ratista tasapi käännetty, mutta kuitenkin mikäpä ettei. Sen takia varmaan vähän isompi ratti onkin, että jos nyt sitten tuossa vähän paikallaan tarvii heilotella. Ja vaihteen välit on kyllä tosi lyhyet, että sen puolesta jarruja pitää polkia vähän reilumisen näköjään, että ei tai tehostinta olla sen kummallinen tuossa. Oon, siinä tehostin. Joo. Vähän pitää reilummin näköjään määrätietoisen polkia sitten. Niin saattaa järjestelmässä olla vielä ilmaa, mitä yksinään yritetään ilmata. Mutta kun on kuitenkin katsastettu ihan ongelmitta. Että... Joo. Ei mitään, siis tuntuu kuitenkin pysähtyvä silleen, että joo, ei sen puolella. Että... Tässä on pehmet jarrut siihen palakkeeseen lataan verrattuna. Tässä toimii nuo kaikki, kun sylinterit on kaikki uutta. Ja... Niin, kyllä. No se voi olla, että siellä on pikkasen vähän ilmaa ehkä jossakin sitten. Itse asiassa semmonen vähän tyhjä tuossa taitaa pikku... No ei itse asiassa. Siinä on vaan semmonen ehkä pehmeämpi alku sillä tavalla. Niin, ja saattaa olla käsijaruvaierillä, jos vaikuttaa myös niihin kipujaruvaierillä. Kyllä. Mut kyllähän tässä niinku näkymä sillä tavalla on varsin yksinkertainen ja simppeli sillä tavalla, että ei oo niinku hirveesti niinku ylimääräistä sanotaan vaikka näin. Ja kuitenkin semmonen selkeä näkymä on, että näistä pitäisi tulla varmaan sitten lämmintä ilmaa talvella. Mä kylmä. Niin, jompikumpi. Kyllä se vähän hönkkii sinne. Sinänsä ihan mielenkiintoinen tarina kyllä tällä autolla, että pelastettu sillä tavalla melkein paalaukselta voisi sanoa. Että... Niin, paalli oli menossa, mutta kun romutustodistusta kun ei ole tehty ja paperit oli vielä tallessa, niin romutustodistus tehdään vissiin vasta siinä vaiheessa, kun haetaan ne. Niin. Sitten ei ole enää mahdollisuutta ostaa. Että... Joo. Kerkisit sillä tavalla onneksi välistä sitten. Joo, minua ei oikeastaan nuo lomot ja tuollaiset pikkujutut haettu. Että... Tämä on tämmöinen harrastepeli ja olisin tässä mahdollisuus museen jonkin laittaa, että nehän ei lomot vaikuta. Nelivaihtainen laatikko näyttää olla. Joo. Ominainen on tuokin perässä on pientä välystä. Sitten kanassa tuo ulina vähän kuuluu siihen laatikko kautta perään. Jos ei uli sen, niin sitten ei ole toleranssit kohdalla. Niin, kyllä. Mutta ei mitään, ihan mielenkiintoinen kokemus käydä. Kiitoksia. Sai käydä taas pyörähtämässä, niin kokemusta rikkaammana taas yksi auto. Kyllä. Ei mitään, hei kiitos katsomista. Pistähän ihmisessä kanavatilauksesta, kanava on tilannut peukkua. Aina totta kai toivoa, kommentoikaa, jakaakaa ihmeessä. Ja ei mitään, taas seuraava video. Morjes!